Oikein hienoa päivää, arvoisat kuuntelijat, ja tervetuloa Final Fantasy 8 matkaan. Edellisellä kerralla ykkös CD saatiin kunnialliseen päätökseen, ja valitettavasti emme nyt heti pääse kurkistamaan Squallin kohtaloon, että miten hänelle kävi tuon jääpiikin lävistettyä hänet tuossa edellisessä välianimaatiossa, vaan itse asiassa tämä peli alkaa Vinhillin kylästä Laguna pääosassaan. Eli tuon kohtalokkaan Estar-käynnin jälkeen, jossa he Lunatic Pandorassa joutuivat huonoon happeen, niin Laguna on asustellut vuoden päivät täällä Vinhillin kylässä. Ja tämmöisen naisen nimeltä Rain kodissa, ja hänestä on sitten tullut hänen ottotyttärelleen Ellonelle tämmönen Laguna-setä. Ja täällä Laguna sitten asustelee ja tekee tämmöisiä partioita, tuhoten hirviöitä, kun kaikki muut kylän ihmiset, tai siis kylän miehet ovat lähteneet sotimaan sitten Estaria vastaan, kun se sota vielä jatkuu riehumistaan senkin jälkeen, vaikka Laguna ja kumppanit sieltä kunnian kentiltä jouduttiin viemään lääkintäjoukkojen avustuksella. Ja siis Ellone, tämä kyseinen Ellone tässä, niin on juurikin se sama, joka Squallia tapaa tuolla nykypäivänä. Ja Ellonehan on siis tosiaan tämmönen orpolapsi, ja tämä on Ellonen vanha koti, ja täällä seinissä olevat luodinreijät hieman kertovat, minkälainen loppu näillä Ellonen vanhemmilla on ollut. Murheellista tämmöistä sotakuvastoa Final Fantasy 8 tässä esittelee. Ja tosiaan Ellonelle ja Lagunalle on tässä vuoden aikana tullut harvinaisen läheinen suhde, ja samoin myös tähän Ellonen ottoäiti Rainiin. Ja kappas kehveliä tänne onkin sitten saapunut tänne Rainin pitämään pubiin tuttu henkilö Lagunan menneisyydestä, nimittäin Kiroos, jota mies ei ole nähnyt tosiaan vuoteen. Lagunalla ja Rainillä on omat tämmöiset klikkinsä tässä suhteessa, mutta veteraanithan tietävät, miten tässä sitten lopulta käy. Ja itse asiassa nyt näemme ensimmäistä kertaa Lagunan ja Kiroksen ihan nämä sivarit päällä. Ja ei muuta kuin heittäydytään tonne muistojen virtaan, kun Laguna kyselee Kirokselta, että mitä tuolla oikein on tapahtunut tuolla maailmalla sillä aikaa, kun hän on täällä viettänyt aikaa Vinhillissä. Lagunalla on eri käsitys tapahtuneesta kuin Kirosilla. Eli vuosi sitten, ja nyt tulee tämmöisiä tärkeitä tiedonjyviä ihan joista pelaaja itse saa kääriä kasaan omat päätelmänsä, että mitä on tapahtunut. Eli siis Laguna on 6 kuukautta ollut täällä sen kompastumisensa jälkeen. Ja Reini on tosiaan hänet täällä hoitanut kuntoon. Ja Kiros on koko sen ajan, kun hän on ollut terveenä, niin etsinyt Lagunaa, koska elämä on niin tylsää, jos ei Lagunaa ole huvittamassa. Ai, ja Laguna sanoo, että hän on sen sijaan täällä kovasti tuotteliaasti elänyt täällä Vinhillissä tämän 6 kuukautta, mitä hän on sitten ollut terveenä. Ja ensimmäisenä Laguna lähtee kysymään tästä vanhasta heilasta Juliasta. Ja Kiros ei hänestä hirveästi tiedä, mutta Reinillä on sisäpiiritietoa, että tämä Julia on tosiaan ruvennut laulamaan, eikä ainoastaan soittanut pienoa. Ja tuossa Laguna kiusaantuu, kun hänestä ruvetaan puhumaan, että hän oli aina katsomassa Julian soittamista tuolla yökerhossa.
Ja tässä selviää, että se tosiaan se Aison Mii single, se kertoo ilmeisestikin sitten rakkaudesta. Ja ilmeisesti Julia on nyt sitten mennyt naimisiin kenraali Karavein kanssa, joten tästä voimme päätellä tämmöisen hienon asian, että Rinoa on tosiaan Julian ja kenraali Karavein tytär. Kyllä. Ja tässä selviää, että haastattelussa Julia on sanonut, että hänen rakkaansa meni sotaan eikä koskaan palannut. Ja kenraali Karavei sitten oli siellä, kun suru oli suurin. Ja Kiros sieltä kanssa vetää omat johtopäätöksensä ja Laguna on vaan, että kuka sillaisesta välittää, vaihdetaan puheenaihetta. Täällä jo Ellone meinaa puhua sivusuunsa tästä Lagunan ja Reinin suhteesta. No niin, nyt lähdetään meneen täältä. Nimittäin jos noita muita asioita tuosta lähtee kaivelemaan, niin tosiaan käy selville se, että Vardi työskentelee tätä nykyä tuolla D-District Prisonissa talonmiehenä ja hän on sitten menettänyt äänensä lopullisesti ton vamman jälkeen, mikä tuolla Estarissa sitten tuli. Ja laitetaan Kiroksellekin pikkusen junktioita, nimittäin täällä on taas peli ollut avulias ja poistanut kaikki nämä GF:t täältä hahmoilta. Niin, joudumme ne kaikki laittamaan tänne sitten uudestaan. Ja itse asiassa Drovin haluan mieluummin tuohon alkuun ja Mätsikin toiseksi. Strengthit päälle, autoheisti ja encounter half, niin näillä mennään. Ja sitten jos tuon laittaa ton Squallin Where am I? Niin Laguna sanoo, että jaa, että Feerissit on täällä ja senpä vuoksi sitten menee tämä patrol entistä paremmin. Kiros täällä sitten haastattelee kovasti Lagunaa, että mitä sä oikein teet täällä? Oot ollut 6 kuukautta jo täällä kylässä ja Laguna sanoo, että hän on Vinhillin Monster Hunter. Eli täältä on kaikki taistelukykyiset miehet lähetetty tuonne Estarin taistelukentille ja senpä vuoksi Laguna sitten täällä yrittää maksaa takaisin velkaansa siitä, että tämä kylä on kohdellut häntä niin hyvin. Itse asiassa kylä ei kohtele häntä kovin hyvin, jos yhtään juttelee näiden henkilöiden kanssa täällä kylässä, niin varsinaista vihaa sieltä pursuaa Lagunaa kohtaan. Sääli sinänsä. Ja sitten sieltä tuleekin jo ensimmäinen taistelu. Täällä on äärimmäisen heikkoja ja helppoja vihollisia, joita pitää vaan vetää nekkuun sitten täällä. Ja luulen, että kun tosiaan tätä strengthia on jo sen verran junktioitu paljon, että saadaan kyllä ihan yhdellä iskulla kaikki tapettua täältä. Tarvitse mitään limit breakia käyttää. Tästä saadaan sitten lopuksi semmoinen partiointiraportti, että kuinka monta butsubutsua ja bunbunia olemme oikein tuhonneet täällä. Tuli muuten mieleen tässä, että tulikohan sitä laitettua tuolle Carbunclelle ollenkaan mitään järkevää. Oi, siellähän on melkein jo GFHP plus 10. Harmi. Mitäs nämä muut oppii täällä? Strength junctionit. Joo. No joo. Vitsit, kun en laittanut sille. No, aivan sama. Kyllä tässä vielä kerkiää tässä pelin aikana. Tulee paljon hyviä bossitaisteluita, mistä ability pointseja sitten kirpoaa. Ja tänne Vinhilliin päästään sitten ihan tuolla Squallin ja kumppaneidenkin kanssa tämän kakkos-CDn myötä sitten, kunhan saadaan kulkuneuvo, millä kulkea ympäriinsä. Ja voi olla, että tämä kakkos-CD muutenkin tarjoaa kaikista eniten kaiken maailman sidequestejä ja sun muita tämmösiä.
että kun toi kattoi toi 9 ensimmäistä osaa tätä Let's Playtä, niin tuon ykkös CD, niin katsotaan nyt sitten, että olisiko näin, että tämä kakkos CD vie kaikista eniten noita. En osaa sanoa. Se on ihan mielenkiintoista nähdä, että kuinka kauan tässä aikaa menee. Ja tässä on muuten hauska yksityiskohta tästä Laguna-skenaariosta se, että sulla on taskussa 3000 giliä. Ja tuota, sä menetät ne sen jälkeen, kun tämä uni loppuu. Ja sitten toisaalta, jos sä ostat asioita täältä, niin ne kyllä kantautuu ihan tuonne nykypäivään asti. Että kannattaa tuhlata kaikki Lagunan säästöt. Saman tien. Täällä kaupassa on hyvä vastaanotto. The hell? You recovered. Now get out of here. Mutta kun Rain lähetti minut. Ostetaan täältä normal ammoa kahmalokaupalla ja sitten vaikka yksi remedi, ne on kalliita ja mitä sitten Phoenix Downi, noin saatiin aika hyvin tuulattua kaikki säästöt. Kiitos Laguna tästä. Ja on kyllä aika kova tämmönen random encounter taajuus täällä Winhillissä, pakko se on todeta. Kiros on muuten ihan niin kuin näin lähtökohtaisestikin näköjään nopeampi kuin Laguna. Tosiaan kun on toi autoheisti päällä ja sitten kun saatais vielä jossakin vaiheessa toi, en muista minkä GF:n myötä me saadaan se speed-junktio ensimmäistä kertaa käyttöön, niin sitten kun junktioidaan, onkohan se nyt sitten triple vai mikä se on se tavara, millä saadaan sitä speediä nostettua kaikista korkeimmalle. Niin, sittenhän toi Active Time Battle-palkki, niin se suorastaan lentää tuonne toiseen päähän. Ja Kirokselta tulee dissausta nyt tähän partiointiin, mitä Laguna täällä harrastaa. Ja Kiros on tämmönen edelleenkin järjen ääni, joka potkii nyt Lagunaa sitten persauksille, että eikö susta pitänyt tulla se journalisti. Ja Laguna on innoissaan. Tai ainakin tekeytyy olevansa innoissaan, nimittäin kun tässä tulee puheeksi se asia tässä seuraavaksi, että varmaan sitten, jos lähdet sinne Timber Maniacsiin kirjoittamaan, niin varmaan ensimmäisenä kirjoitat tästä Winhillin kaupungista, niin Laguna on sitten, että joo, ei suinkaan, että ei tästä paikasta varmaan ikinä kuuluisaa tuu, että tännehän tulee vaan koko ajan turisteja lisää, jos siitä kirjoittaa, ja Kiros on heti, että pelkääkö, että joku tulee tänne ja vie Rainin sulta pois. Luulen, että se on juurikin se, mitä Laguna tässä pelkää. Nimittäin tässä on hieman jotain samaa nyt Lagunassa heijastuu, mitä Squallissa. Eli Squalli kanssa hieman pelkää sitä, että hän menettää sen, mitä on, ja sen takia ei luo ihmissuhteita sun muita tämmösiä, niin Lagunalla on ihan sama juttu. Hän on täällä Winhillissä onnellinen, hänellä on täällä tavallaan emäntä ja tytär, niin hän ei haluaisi lähteä täältä pois. Täältä sitten salakuunnellaan hieman Ellonen ja Rainin keskustelua. Ellonen olisi sitä mieltä, että Rainin pitäisi mennä naimisiin Laguna Sedän kanssa. Ja tässä tulee hyvä sepustus siitä, että minkä takia Reini on sitä mieltä, että Laguna on hieman tämmönen nukkavirutyyppi. Kuorsaakin unissaan. Reinin, Laguna Sedän ja Ellen pitäisi kaikkien olla yhdessä, sanoo Elloni. Ja tässä lopulta saamme selville sen, että Rein on ihan samaa mieltä Ellonen kanssa.
asiasta. Mutta ei haluaisi kuitenkaan kahlita miestä tänne Vinhilliin, kun ihan selkeästi hän haluaa kuitenkin matkustaa ympäri maailmaa. Ja sitten, sitten tässä kohtaa Laguna jää kiikkiin, vaikka yrittääkin teeskennellä, että tulin, just vasta tulin. No niin, raportti. Tuhosimme ainakin 6 kappaletta butsubutsuja ja bunbuneja. Eiku 5 kappalettahan niitä olikin. Se olisikin hyvä, jos olisi saanut ton Encounter None abilityn tähän mennessä, niin olisi voinut tulla raportti, että emme saaneet yhtään vihollista tuhottua, kun ei niitä vaan tullut vastaan. No niin. Tämä Laguna-skenaario on nyt tässä. Menemme nukkumaan tänne murhataloon, missä tosiaan noi Ellonen vanhemmat on saanut surmansa. Tiedä sitten minkälainen, mikä verilöyly täällä on. Onko se ollut sitten sodan kauhuja? Mutta nyt siis tiedämme tosiaan Rinoan vanhempien henkilöllisyyden. Enää on selvitettävä Squallin vanhemmat ja niin. Veteraanithan sen jo tietävätkin, kuka tämä Squallin isä voisi olla. Ja Kiros täällä on vaan, että oot jätkä muuttunut. Mutta sitten palaamme nykypäivään. Nimittäin tuon kohtalokkaan salamurhausyrityksen jälkeen on Balamgardenin siidit joutuneet tänne D-District prisoniin, jossa Vardikin työskenteli. Ja Zelli oli juurikin äsken unimaailmassa Vardina, joten hän pikkusen tietää, minkälainen paikka tämä D-District Prison on. Ja Vardi myöskin kovasti haluaisi vaan takaisin Lagunan rinnalle, niin kuin Kiroskin. Eli tässä taas näkee sen, että Laguna on semmoinen hahmo, jonka ympärille ihmiset kerääntyy, vaikka hänellä ei niin kuin varsinaisesti ole mitään muita kuin tämmöiset inhopositiiviset sosiaaliset taidot. Ja itse asiassa nyt pistetään vähän junktiota peliin, nimittäin satun tietämään, että täällä kohta päästään käsittelemään taistelua, ja senpä vuoksi nyt switchaammekin tästä Squallin junktion tuonne Quistixelle ja Irvinen omat selfielle. Ja itse asiassa voitaisiin vaihtaa toi Rinoankin junktio Zellille, niin taijatkin siirtyy. Shiva Brothers ja näin. Niin ei sitten tule yllätyksenä. Hei, missäs meikäläisen strengthi? Kelläs ne nyt oli ne? Strength plus 60 olikaan. Eikun se olikin Shiva ja Diablos, mitä pitää olla Zellillä. Niinhän se olikin. Diablos otetaan pois tuolta selpieltä. Näin. Nyt saadaan laitettua toi
se tota strength ja encounter half. Siinä on tärkeä ominaisuus. Ja täällä on noi strengthit, joo. Selpiellä sitten yksi GF lisää tosta Brothers. Näin. Yes. Näillä mennään. Ja GF tosiaan täällä oppii semmosia kykyjä, mitä pitääkin. Pieni varmistus tähän väliin. Tosta. Eteenpäin. Ja täällä nyt sitten pohditaan sitä, että kun on kerran yritetty tehdä tämmöinen attentaatti, assassinaatio tuolle Velottarelle, niin sehän tarkoittaa sitä, että tuota varmaan on luvassa teloitusta sun muuta tämmöistä tulevaisuudessa. Nimittäin tämä on tämä D-District Prison, eli tämän pelin tuota Desert Prisoni. Niin on nimenomaan näitä poliittisia vankeja varten. Mutta Rinoa pääsee itse asiassa kohta pois täältä vankilasta, nimittäin hänellä on kuitenkin suhteita tuohon isänsä kenraali Karaveihin, joka ei suinkaan halua tyttärensä menehtyvän tänne. Tässä pohditaan nyt sitten myös sitä, että miten sille skuallille nyt kävi. Ei pidetä teitä enää jännityksessä, vaan siirrytään tänne tämmöiseen mobiiliin vankiselliin, jossa skualli makaa. Ei suinkaan kuolleena, vaan ihan täysissä ruumiin ja sielun voimissa. Ja mies itsekin ihmettelee aluksikin, että missä on ja minkä takia hänellä ei ole minkäänlaista haavaa, vaikka ihan selkeästi toi jääpiikki lävisti hänet tuolta jostain keuhkovaltimon kohdalta, ja miehen pitäisi olla jo vuotanut kuiviin aivan täysin, mutta kaikki on mahdollista täällä, tosiaan täällä Final Fantasy 8 maailmassa, ja tämän takia justiin yksi teoria on tosiaan se, että Squall kuolee tuossa edellisessä välinäytöksessä, ja hän nyt sitten kuolemahoureissaan vaan kuvittelee tämän kaiken, että sen takia hänellä ei ole haavaa, ja sen takia loppuanimaatiossa on kanssa hieman tämmöisiä ehkä kuolemaan viittaavia tämmöisiä kauhistuttavia näkyjä. Mutta tosiaan itseen en ole tämän teorian kannattaja olleskaan. Tosin monet muut teoriat sitten, joita tässä sitten varmasti käydään läpi tämän Let's Playn aikana, niin käyvät järkeen. Mutta sitten saadaan hieman tämmöistä vankilaväkivaltaa, tämmöistä Mean Guy antaa Chellille lättyyn. Ei paljon jalan polkemiset auta, kun tähdätään pyssyllä tosta metrin päästä. Tosin, niin kuin kaikissa muissakin Final Fantasyissä, niin välianimaatioissa, jos sua ammutaan pyssyllä, niin sä menehdyt tyyliin ensimmäisestä osumasta, mutta sitten jos ollaan tuolla taisteluruudussa, niin siellä vaikka tippuu meteoriitti päähän tai justiin ammutaan jollakin järkyttävällä laserkanuunalla, niin siitä vaan menee muutama HP. Että mutta ei anneta sen häiritä, se on kuitenkin ollut JRPG:ssä maailman sivu tällainen asia, samoin kuin monissa muissakin peleissä. Kuolemat ovat yleensä harvassa ja yleensä ovat tämmöisiä draaman tehokeinoja enemmänkin kuin mitään tämmöistä muutenkaan realismia haeta, varsinkaan näissä tosiaan näissä japsiropeissa. Näissähän voi tehdä lähes mitä tahansa. Mutta Squall on täällä nyt tullut tiensä päähän tuon mobiilin vankikopin kanssa, ja sitten Mr. Saivaa täällä on sitten ottamassa häntä vastaan. Hän on nimittäin toipunut tuosta tappiosta Squallia vastaan ja on valmiina suorittamaan tehtävänsä Velhottaren ritarina.
ja sitten tämmöiset miniatyyri Red 13 hahmot, jotka ovat siis Moombia oikealta nimeltään, niin ovat täällä sitten orjatyössä täällä Desert Prisonissa. Squally joutuu tuonne kidutuskammioon, koska Safer haluaa tietää, että mikä siitä todellisuudessa on. Nimittäin hänen tarkoituksensa tuolla, kun hän oli tuolla Balamb Gardenissa, niin oli päästä Seediksi ja sen koommin sitten ottaa selvää, että minkä takia Seed vastustaa Velhotarta. Tässä Safer sanoo, että "You're on my tough nut to crack list." Niin se on varmaan se sama lista, mistä hän puhuu tuossa siinä ihan se toisessa videossa, kun hän sanoo, että "Add Quistis Drape to the list." Ja tosissaan Saferin ohjeet ovat semmoiset, että hänen pitää nyt ensin kiduttaa Squallista tieto, että mitä nämä siidit ovat. Sen jälkeen tuhota gardenit ja sen jälkeen metsästää siidit viimeistä siementä myöten. Ja tosiaan siellä Dolletissahan Safer puhui siitä hänen romanttisesta unelmastaan, niin tämä on juurikin se, että hän on päässyt toteuttamaan itseään Velhottaren ritarina. Eli mies on ihan täysin tämmöisen fantasian pauloissa, että niin kuin jostakin satukirjasta tämä, että paha palkkasoturi vastaan Velhottaren ritari. Siitä pitäisi tulla hienoa draamaa ja tämmönen kunniakas taisto. Mutta niin kuin Squallikin tuossa mainitsee, niin Safer on tällä hetkellä olen muuta kuin kurja kiduttaja. Anti-Magic Field on siis täällä, emme pysty käyttämään taikoja ollenkaan, mutta sen sijaan siitä huolimatta voimme käyttää Guardian Forceja ja junktioida ihan normaalisti. Ja täällä tosiaan Moomba toi toveruksille ruokaa ja kompastumisesta sakotetaan, tulee monotusta päin kuonoa. Ja sitähän ei Zelli kestä, että tämmöisiä sööttejä Red 13 käydään muksimaan. Lähden menee. Ja Zelli ei koskaan ollut mikään aivan valtava järjen jättiläinen, mutta kohta hän saa semmoisen neronleimauksen, joka auttaa kaveruksia täältä vihdoin ja viimein häipymään täältä Desert Prisonista. Siitä tosin lisää sen jälkeen, kun olemme jälleen kerran käyneet täällä Squallin päässä katselemassa, että miten mies selviää kidutuksesta. Sieltä tuleekin jo sitten tieto siitä, että Gardeniin aiotaan ampua tuommoisia ohjuksia ja tuhota ne kaikki kerralla. Paitsi Galbadia Garden, josta on tullut tuo Velhottaren tukikohta, niin kuin rehtori, Galbadia Gardenin rehtori tuossa jo mainitsi tehtävän annossa edellisessä videossa.
Ja tosissaan Seiferkin vähän on harmissaan siitä, että Valantgarden tuhotaan, koska hänkin on siellä kuitenkin kasvanut. Mutta ei voi mitään, hän on tiensä valinnut. Ja sieltä tulee suuruudenhullua naurua. No, tässä on kuules saivaa. Ainoastaan tie alaspäin täältä huipulta. Skualli on kuulkaas kova jätkä. Just let me die. On minun valintani tässä seuraavassa kysymyksessä. Emme lähde valheiden tielle. Nimittäin siitä palkitaan myöhemmin. Tästä Desert Prisonista, silloin kun rupean pelaamaan tätä yleensä, kun uudelleen ja uudelleen pelaan, niin ensimmäisenä tulee aina mieleen se, että onko tässä yhteensä 13 vai 14 kerrosta, niin niitä sitten kiivetään alas ja ylös ja ylös ja alas ja jos haluaa siis kerätä kaikki mahdolliset tavarat, mitä vaan saatavilla on. Mutta itse en oo, tai ainakaan tässä Let's Playssä en ajatellut kerätä niitä kaikkia tavaroita. Siinä menee aivan turhaan liikaa aikaa, vaan me siirrymme saman tien tonne yläkerroksiin ja tallennamme siihen, onkohan se nyt sitten kymmenennessä vai yhdennessä toista kentässä, tai kun kerroksessa se tallennuspaikka, niin tallennamme siihen ja sitten rupeamme pelaamaan korttia siitä yksi ylempi kerros. Nimittäin siellä on mahdollista saada tämmöinen Rosetta Stone-tavara, josta saadaan sitten toi ability kertaa 4 kyky GFille, ja sehän on äärimmäisen arvokas. Varsinkin tässä vaiheessa peliä. Sieltä alakerroksista saisi muistaakseni Strength Upin pet name tagin ja sitten vielä ton Combat King 001. Mutta ne saa ostettua kaupastakin Estarista ja muutenkin Zellillä en tule käyttämään mitään erikoislimitbreikkejä. Mutta tässä nyt tulee sitten tämä Zellin neronleimaus, eli hän tajuaa sen, että nyrkit ovat hänen aseensa. Hän ei tarvitse samalla lailla kuin Selphie ja Quistis noita aseitaan, jotta hän voi tehdä some serious damage. Ja tästä alkaa sitten Prison Break. Ja täällä naiset on mennyt tajukankaalle. Käärme puri heitä. Mean Guy ei ole järjen jättiläisiä hänkään, joten hän tulee katsomaan, että mitä täällä tapahtuu, niin Zelli nukuttaa hänet tosta yhdellä iskulla. Like a boss. Kyllä vain. Ja nyt lähdetään Momban kanssa seikkailemaan. Tuonne yläkerrokseen siirtymällä, jos emme nyt jatkuvasti olisi täällä taistelun kohteena, niin siirtyisimme hakemaan noi meikäläisen aseet. Tosissaan kuten näette, niin toi Momba ei ole mukana tässä taistelussa ollenkaan. Mutta jos Pocket Stationi olisi rantautunut tänne meidän leveyspiireillemme asti, niin siitä Chocobo World minipelistä pystyisi tämmösiä tavaroita kerätä, joilla ton Momban pystyy käyttää niin kuin kutsuloitsuna. En ole koskaan sitä itse nähnyt, koska olen aina pelannut vaan tätä pleikkaversiota, ja tosiaan täällä Euroopan rannoilla ei ole Pocket Stationia nähty. Terve! Aseet tänne.
ja ei tosissaan ole haastetta tässä. Niin se piti sanomani tosiaan, että tää on niin monotoninen tää Desert Prisoni, että aina tulee semmonen nihkeä olo, kun ajattelee, että tätä pitäisi pelata, mutta ei tää loppujen lopuksi sitten, kun tosiaan päättää jotakin skipata täältä, niin tää on aika nopeasti ohitte. Mutta tosiaan se tallennus tulee sinne, onko se nyt sinne yhdennenteen toista kerrokseen vai miten se nyt oli? Ja sitten takaisin Squallin luo. Hän on täällä jo puoli kuolleena kidutuksesta. Hänen ympärillään on suuri moomba-lauma, jotka kaikki tsänttäävät Lagunaa! Olisikohan Squallissa jotain yhteyksiä kenties Lagunaan? Juuri kun oli puhetta siitä, että tuota niin kukahan se oikein se Squallin vanhemmat, keitähän ne on? Jaaha. Mutta it's boss time. Nimittäin Celli palaa tänne Kvistiksen ja Selfien luo aseiden kera. Ja sitten saadaan tämmönen tosiaan tämmönen kick-ass Power Ranger-mäinen taistelukoreografia ennen kuin päästään itse asiaan. Ei se mitään, hienojahan nämä on. Näin niinku ajatellen Pleikka ykkösen mittapuulla. Ja Moombalta kanssa siellä kunnon voiton tanssi. Ja nyt tarkistetaan, että meillä tosiaan on kaikilla junktiot. Hyvä. Ja keitäs nämä nyt sitten onkaan nämä kurin palauttajat täällä? Ei enempää eikä vähempää kuin luutnantti Bix ja sotamies Wedge ovat saaneet arvon alennuksen sen jälkeen, kun tuolla Dolletissa ei kaikki mennyt niin kuin Strömsössä. Ja senpä vuoksi nyt joudumme heidätkin nyt tästä sitten nukuttamaan. Let's go! Ja näistä ei kyllä hirveästi ole vastusta, varsinkaan nyt kun on naiset on tämmöisessä kriittisessä tilassa, niin Selli saa päntätä vetsin ja katsotaan mitä löytyy täältä meidän slotista. Tundrakin on ihan jees. No vaikka Thunder 3 kertaa, ei ole parempaakaan tässä luvassa näköjään. Tää on tää Selppien slotti, niin tää on vähän tämmönen mitä sattuu sisältävä limit breikki. Että siihen ei voi sillä lailla niinkun ei pysty luottamaan ihan samalla lailla kuin vaikka Rentsokkugeeniin tai Cellin dueliin. Voisi muuten Kvistikselle opettaa näillä puheilla muutaman Blue Matchikin lisää, kun niitä kerran on tuolla valikossa, mutta en tiedä, loppuuko tää taistelu jo tähän. Miksikin on jo silleen, että no mikäs tulee, mikä on luutnanttia alempi. Mies on valmistautunut jo, että
arvon alennushan tästä taas tulee. Itse asiassa näillä gubbeilla muistaakseni saattaisi olla, tai muistaakseni onkin arvokasta tavaraa tuolla ryöstettävänä, mutta meillä ei tosiaan sitä mugia vielä ole, niin emme pystyneet pöllimään. Ja vihdoinkin saimme nyt sitten selfiellekin tuon strength-junktion. Niin tästä tää peli vasta alkaa. Ja jälleen kerran Bix viimeisillä voimillaan käynnistää täällä tuon hälytyksen ja tosissaan Mombat ovat Squallin lagunaksi luulevat tosin, mutta Squallin löytäneet tuolta ylhäältä, niin senpä takia Zellikin tässä jo mainitsee, että hän tuntuu onnekkaalta tällä hetkellä, eiköhän seurata. Katsotaan nyt sitten, kun juostaan ympyrää täällä tonne ylös yläkerroksiin, niin kuinka monta taistelua oikein joudumme kestämään. Joka tapauksessa tallennus on sitten siellä, onko se nyt sitten mikä kerros 10 vai kerros 11, niin se on joku noista vasemmanpuoleisista vankilaovista, niin käydään katsomassa sitten, niin sinne tallennus, ja sen jälkeen sanomme taas kiitos ja näkemiin tältä erää. Saatu potkaistua CD2 käyntiin. Ja tosiaan toi Encounter None Ability, niin se ei voi tulla kyllä yhtään liian aikaisin, nimittäin kovasti jo kiinnostaisi olla ilman näitä satunnaistaisteluja. Se on kyllä harvinaista herkkua oikeasti Final Fantasyssä, että ne saa oikeasti käännettyä jostakin pois päältä. Siinä on yksi syy, minkä takia tykkään Final Fantasy 8. Ja nyt mentiin jo vahingossa kymppikerroksen ohi. Toivotaan nyt, että se on täällä 11. kerroksessa se tallennuspaikka. No, mihin jäit jumiin? Täällä olisko? Se olikin edellisessä kerroksessa. Palataan nyt pikkusen takaisinpäin. Pahoitteluni. Eli se sitten ollut täällä toisessa huoneessa. No ei täällä on mitään. Pahus soikoon. Muisti petti ja saadaan varmaan vielä kaupan päälle random encounteri. Menikin jo vähän liian hyvin ollakseen totta. Täällä se tallennuspaikka täytyy olla. Kyllä. Siihen tallennus ja kiitos paljon. Tässähän onkin jo 10 tuntia vierähtänyt Final Fantasy 8 parissa ja tässä kontentissa ei loppua näy. Ja sehän on vaan hieno asia. Kiitos seuraamisesta, minä olin Fluojien ja tämä oli Final Fantasy 8. Ensi kertaan, moi!